me tarvitaan tietenkin joku kolmiulotteinen kappale. Hyvä esimerkki avaruuslävistäjästä on vaikka tämä luokkahuone. Tämä avaruuskappaleesta on tämä luokkahuone. Tämä on suorakulmainen särmiö, pystysuorat seinät ja tästä tulee tämmöinen laatikko. Ja avaruuslävistäjä esimerkiksi niin olisi tuolta oven alakulmasta lävistäjä tänne täysin päinvastaisen kulmaan, tänne mun selän taakse yläkulmaan. Eli se ei mene lattiata pitkin, jolloin se on pelkkä lattian lävistäjä. Se menee ilmassa, eli avaruudessa, alakulmasta yläkulmaan ja päinvastaisen kulmaan. Se on avaruuslävistä. Avaruudella näissä geometrian asioissa tarkoitetaan yleensä, jos sitä niin kuin arkikielelle siirtää, niin ilmaa. Ilmassa korkeudessa jossakin. Ei sillä tarkoita mitään niin kuin tähtiä ja aurinkokuntaa ja niin poispäin, vaan avaruus. Ja jos me mietitään sitten GeoGebran puolella suorakulmasta särmiötä, niin ei ole pakko ehkä nyt piirtää enää. Tämä menee jo aika syvällisiin, tai ei syvällisiin, mutta jo haasteelliseksi välillä. Mä piirrän ihan vaan tämmöisen suorakulmion tähän joillakin mitoilla, ihan random mitoilla. Vaikka 4 ja korkea ja mitäs tää nyt on 7 leviä. Eli kolmiulotteinen piirtäminen lähtee tästä, että piirretään kappaleen pohja ekana. Ja sitten täältä näkymistä, kolme viivaa täällä ja näkymistä, niin voidaan saada 3D-grafiikka päällä. Ja sitten se siirtääkin tuon äsken mun piirtämän kuvion tuonne kolmiulotteiseen järjestelmään. Ja silloin se käsittää sen jonkun kappaleen pohjaksi. Ja täällä on sitten erilaisia optioita, että mitä me voidaan, minkälainen kolmiulotteinen kappale me voidaan viritellä. No tietenkin toi ei ole kauhean hyvä minkään pallon pohja, että jos te piirrätte ympyrän, niin sitten te saatte pallon työkalulla pallon aikaiseksi. Eli käytetään näitä särmiötyökaluja. Siellä saa pyramidit, särmiöt, kartiot, lieriöt, niin poispäin. Riippuen vähän, että minkälaisen pohjan te olette piirtänyt. Ja mä nyt laajennan tämän sitten särmiöksi. Valitse monikulmio pohjaksi, eli tämä tässä. Ja sitten kannen piste. Olisi tietenkin kannattanut miettiä, että siitä tulisi suorakulmainen. Olisiko täällä suorakulmasta? Ei täällä ole niin kuin Ei tuossa on suorakulmio työkalu, että mulla ei tarvitse vappalla käällä tehdä. Eli valin pohjan ja annan korkeuden. Ei kaiken järjen mukaan pysty suoran korkeuden. Tuli aika iso siitä. Otetaanpa uusiksi. Mittakaava oli näköjään julumettu tuossa kolmonen. Nyt mulla on tuossa suorakulmainen särmiö, laatikko. Tätä pystyy sitten pyörittelemään ympäriinsä ja haluttuun kattelukulmaan säätää tämän laatikon. Voihan tämän piirrellä sinne nopeasti hahmotella lyijykynällä esimerkiksi ruutuvihkoon. Piirtään nätisti 3D:nä niin poispäin. Ei haittaa ollenkaan, se leventää ehkä. Ja nyt se avaruuslävistäjän käsite, mitä me tänään pohditaan, niin janatyökanulla pystytään säätämään tänne kolmiulotteiseenkin. Eli tuolla olisi nyt tuo luokan oven takakulma esimerkiksi. Klikkaan sinne ja veän ilmassa tuohon päinvastainen kulma ja jos mä lähi alakulmasta, niin veän yläkulmaan. Takakulmasta etukulmaan, vasemmalta oikealle, allalta ylös. Avaruusläviistä. No se ei tietenkään tässä hässäkässä hirveän hyvin tuolta erotu. Voisi sitä pyöritellä vähän. No tuossa näkyy aika nätisti, että miten se asettuu tuonne. So, jos valitsee kuvakulman huonosti, niin eihän tästä saa mitään selvää. Mä paksunan tuon janan tuolla ilmassa, se on tuo jana G-selkeästi, niin asetuksista kirkkaammalle vaan. Ja no punainen ei ollutkaan hyvä. Mikä tässä olisi hyvä? Joku kirkkaan vihreä esimerkiksi. Tämä ei ole sitten kauheasti ja paksunnetaan kovasti.
nyt se on ehkä se leikein tuolla. Vaikka se jää tuonne piiloon, niin muutin sen yhtenäiseksi viivaksi. Pitäisi näkyä nyt jokaisen. Ja tämä pitäisi tyypit laskea. Miten tämän pituus lasketaan? No me joudutaan tietenkin nimeämään tähän palikkaan näitä sivuja. Eli ihan vaan tämmöisenä, ei ole nyt hirveä säteilevä keskiviikko menossa, niin käytän tyylisesti A on tuo leveys ja B olisi vaikka tuolla tuo pituus ja C olisi vaikka tuossa korkeus. Sori, nyt ei tullut mitään tämän lennukkaan. A, B, C. Tuon pituushan nyt lasketaan silleen, että tässä on hirveästi suoria kulmia. Meillä täytyy saada tähän suorakulmaisen kolmion perusasiat toimimaan jotenkin. Eli nytten jos mä vetän sen janan myös tuolta alakulmasta tänne vastaavaan alakulmaan tonne noin, niin sekä täytyisi kaiken järjen mukaan kulkea suoraan tuon avaruuslävistäjän alla. Eli jos kuvitellaan tätä luokkaa, että sieltä oven kulmasta allalta tänne ylös. Tuo äskeinen katkoviiva, minkä mä piirsin tuohon, niin kulki samaa linjaa lattialta pitkin. Suoraan se avaruuslävistäjä alla. No silloinhan tähän syntyy ilmaan suorakulmainen kolmio. Katsotaanpa syntyykö. Eli myös tänne kolmiulotteisiin kappaleisiin pystyy mittaamaan kulmia. Sillä oikea, keski, vasen mentaliteetillä ja näyttäisi syntyvän. Tuossa on tyypit nyt suorakulmainen kolmio ilmassa. Pitäisikö se tuo katkoviivakin tuolla, onko se tämä H tässä O? Sekin pitäisi vaikka tuolla kirkkaan vihreällä täräyttää ja yhtenäinen viiva. Ja vähän paksumpi. Nyt näkyy se leikästi. Joo, siinä se suoraan alla meni. Ai, että on nätti. Muutamia käsitteitä, eli jos tässä on piste I, tämmöinen avaruudessa ilmassa oleva piste, niin tämä tavallaan pintapohja, mille minä piirsin tämän laatikon pohjan, suorakulmaisen särmiön pohjan, niin se on tässä nyt taso, millä me pelataan. Ihan niin kuin meidän taso tässä, missä me eletään, niin on tämä lattia. Se on taso. Ja sitten kun me kohotaan sitä tasosta ylöspäin, saadaan tälle kappaleelle korkeutta, saadaan tästä kappale, kun me kohotaan tasosta ylös, niin silloin ollaan siellä avaruudessa. Ja nyt puhutaan, että tämän pisteen I, projektiopiste tuossa tasossa, eli käsite. Täällä tämä on I:n projektiopiste tasossa. Käytetään joskus I-heittomerkki siitä projektiopisteestä. Eli jonkun ilmassa olevan, suomeksi ilmassa oleva piste voidaan niin kuin tavallaan laskea, puottaa suoraan, pysty suoraan alaspäin 90 asteen kulmassa siihen tasoon, mitä tutkitaan. Ja silloin me saamme sinne projektiopiste. Käsite, taso, projektiopiste. No silloin tätäkin voidaan sanoa, tätä tasoa pitkin kulkevaa janaa, niin se on itse asiassa tämän avaruuslävistäjän projektio tuossa tasossa. Nämä projektit on hyödyllisiä, näitä tulee itse asiassa fysiikan puolella enemmän vastaan. Myös ensi kurssissa meille jonkun verran käsitellään näitä projektioita. Mutta tuo on, niin kuin, mä voisin oikeastaan vetästä siihen, vaikka onnistuskohan tämä, mä en pysty kyllä tämän jälkeen kauheasti pyörittelemään tätä. Tuossa on avaruuslävistäjän projekti. Nämä on enemmän tämmöisiä käsitteitä. Jonkun verran pystyy sitä pyörittämään. Ja nytten varmasti aavistattekin siellä, että
tuo varustelavistajan pituuden laskeminen niin liittyy varmasti Pythagoran lauseeseen, koska tämä on suorakulmainen kolmio nyt, mikä tässä ilmassa on, niin kuin spoilasinkin jo. Me tiedetään siitä suorakulmasta kolmiosta jo tuo korkeus, se on C. Nämä nyt on pyörinyt ihan miten sattuu nämä aakkoset täällä, mutta mä vielä siirtelen paljon. Toinen katetti tiedetään. Toinen katettihan on tässä tämä laatikon pohjan läviste. Merkataan se vaikka, että se olisi vaikkapa D tässä. Väärä työkalu, eli tuo tuolla T tuo vihreä läviste. Ja lähdetään laskemaan nyt sitten tuota ensin tuolla. Hei, ottakapa sori, tehänpä samat merkinnät mitä kirjassa ja maalissa oli. Yleensä merkitään avaruuslävistä ja D:llä nyt muistinkin, jos miten teidän kirjakin hoitaa tämän. Eli avaruuslävistäjäksi T ja keksitään tälle sitten, me ollaan käytetty A, B, korkeus oli C, niin keksitään tolle vaikka, että se nyt on, voisi olla vaikka väliaikaisesti X sitten tässä tehtävässä, kun se pitää kuitenkin laskea toi. Tuo noin. Pikkusen zoomata. Eli tuo oli A. Missä mulla on se? Tuo leveys oli B ja sitten korkeus oli, se on jossakin se C täällä piilossa, kun mä oon pyöritellyt tätä. Merkataan se uudestaan sitten. No joo, mutta lasketaan Pythagoralla. Tietenkin tässäkin on suorakulmainen, niin ensin tuo X tuolta. Eli Pythagoralla X toiseen, niin edelleen, niin edelleen. Eihän tästä saa mitään selvää. Tuo voisi olla tuolla koko ruudussa ja tuo tuossa päällä pikkusen. Eli Pythagoralla ensin tuo X. X toiseen, tuo pohjan kautta kulkeva lävistäjä, niin on tämä katetti A toiseen plus B toiseen. No. A toiseen plus B toiseen. Ja ratkaistaan tästä X. Eli pitää päästä toista potenssista eroon. No se on taas se neliöjuuri homma, koko kurssi käytetty tätä. Eli tuon lattian kautta kulkevan lävistäjän pituus on periaatteessa plus miinus, kun käytetään neliöjuurta puolittaa, mutta eihän se on pituus, niin ei se nyt oikeasti voi negatiivista olla. Tuo tuossa, niin tuo kuhi vaikka tuo. Ja neliöjuuri koko tästä A toiseen plus B toiseen hommasta. Eli käytännössä voidaan sanoa, että X on neliöjuuri. Koska pituus ei voi olla negatiivista. Noin. No nyt tiedän tähän rakennelmaan toi X:n pituus. Tuollahan se C näköjään olikin. Niin nytten tuo avaruuslävistäjän pituus taas suorakulmasta kolmesta uudestaan Pythagoraa. X toiseen plus sitten tuo korkeus C toiseen on tuo avaruuslävistäjän D toiseen. On ilmaan syntyneen suorakulmaisen kolmion hypotenuusa. Joten sen takia pystytään laskemaan, että hypotenuusa toiseen, D toiseen on yhtä kuin X toiseen, katetti toiseen täältä.
plus korkeus, tämä tässä C toisen. Tällä tiedetyllä x:llä tuosta tiedetään, että x on tuota. Voidaan sijoittaa sen takia, että d toiseen on tuonne x paikalle tämä, ja sitten sille se toinen potenssi ehdottomasti siihen, sitä ei saa unohtaa. Eli x ja sille toinen potenssi. Tuo x on nyt tämä pohjan kautta kulkeva kateetti. Ja täällä käy niin nätisti joka ikinen kerta, kun tämmöistä uuttaisi laskee, että toi neliöjuuri ja toinen potenssi tässä, ne on käänteisen laskutoimituksen, niin ne kumoaa toisensa. Eli aina käy näin avaruuslävistäjien kanssa, että avaruuslävistäjä toiseen on tämmöisen suorakulmaisen särmiön leveys toiseen plus pituus toiseen plus korkeus toiseen. Tämä on kovasti tutun näköinen lauseke, eikö ole? Tämä on vähän niin kuin tämmöinen turboahdettu Pythagoran lause. Siirrettynä avaruuteen. Tämä on niin kuin Pythagoran lauseen laajennus. Saa kaava avaruuslävistäjän pituudelle. Noin.